Moi! Ihan mahtavaa, että sä oot löytänyt tänne tilille. Osa teistä varmaan tulee tuolta Unelmatarhan kautta Instagramista. Ja osa on saattanut seurata mun matkaa ihan alusta asti tuolta 2019, jolloin tämä Unelmatarha-tili on perustettu. Mutta toisaalta tämä matka on alkanut jo paljon ennen sitä. Mutta palataan tuohon vuoteen 2019, jolloin tämä Unelmatarha on syntynyt. Ja tässä on vaan sitten elämä tullut väliin. Voidaan palata siihen, että miksi Unelmatarha syntyi. Ja se oli vuonna 2019, kun me asuttiin minä 4 lapseni kanssa Kruunupyyssä. Ja mä oon Kokkolasta kotoisin ja mä halusin sitten palata takaisin Kokkolaan. Ja sitten rupesin katsomaan asuntoja. Mä ajattelin, että mulla ei ole koskaan varaa ostaa Kokkolasta omakotitaloa. Mutta sitten löytyi semmoinen sopiva talo, joka oli niinku täys remppakohde. Ja mä tiesin alusta saakka, että siinä pitää tehdä niinku ihan laajamittainen remontti. Ja silloin mä vielä ajattelin niin, että me voidaan asua talon yläkerrassa. Siellä oli 3 keittiöitä. Siinä asuu vuokralla, lisäsiivessä asuu vuokralainen, joka kattoi ne asunnon kustannukset. Ja yläkerrassa oli keittiö ja keskikerroksessa oli keittiö. Ja mä ajattelin niin, että me muutetaan lasten kanssa yläkertaan asumaan. Ja sitten mä teen remonttia sen keskikerroksessa sillä välin, kun me asutaan siellä. Mutta hyvin varhaisessa vaiheessa sitten kävi ilmi, että siellä oli tehty lukuisia rakennusvirheitä siellä talossa. Ja mä ostin sen osittain oli kuolinpesä ja osittain sitten se oli että tällä myyjällä oli edunvalvoja siinä. Ja kun mä tein sen tarjouksen silloin, niin se piti käydä oikeuden kautta tai edunvalvojan kautta, että saatiinko se myydä sillä hinnalla. Ja omasta mielestä sain hyvään hintaan. Ja silloin vielä ei ollut tarkoitus ottaa remonttilainaa, vaan se oli tarkoitus remontoida sitten siinä asuessa pikkuhiljaa. Mä opiskelin silloin, kun mä ostin sen talon. Mä olin äitiysloman jälkeen mennyt opiskelemaan. Mä oon aikaisemmalta ammatilta lähihoitaja, mutta mä opiskelin hienopuusepäksi. Ja mun piti mennä sitten kesän ajaksi vaan töihin, että mä sain pankkilainan. Ja sitten tuli korona. Ja sitten tuli paljon kaikkea muuta ja mun suunnitelmat muuttu ja mä purkasin sitä, sitten mä tein puolikasta työaikaa ja kaikki vapaa-ajan mä käytin asunnon purkamiseen ja me kuljettiin tosiaan toiselta paikkakunnalta sitten Kokkolaan ja lapset oli välillä mukana ja välillä ne oli mummolla ja elettiin vähän semmoista evakkoelämää ja sitten se syksy oli vähän rankka, koska sitten lapset oli Kokkolassa koulussa ja päiväkodissa. Mä olin töissä Kokkolassa ja sitten asuttiin kuitenkin Kruunupyyssä, niin me suhattiin sitä väliä edestakas. Sitten mä rupesin katsoa semmoista väliaikaista asuntoa ja ostin sitten ihan sitten naapurista kaksion, mikä oli tarkoitus, että me asutaan siinä vaan sitten remontin ajan ja sitten mä laitan sen vuokralle. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni silloin mä ostin sijoitusasunnon, vaikka mä oon siihen mennessä omistanut, oliko tuo jo 5. asunto, minkä mä olin ostanut, mutta ensimmäistä kertaa vai 6. niin ostin ensimmäistä kertaa sijoitusmielessä asunnon, missä piti itse asua väliaikaisesti ei vuokralla, vaan väliaikaisesti. Mutta siinä kävikin niin, kun mun piti saada tiskikone siihen asuntoon, niin mä rupesin remppaamaan sitä. Sitten mä tutustuin mun eksään ja suunnitelmat meni uusiksi siinäkin kohtaan. Niistä voisi tehdä vaikka oman erillisen videonsa tänne. Ja sitten mä tosiaan remppasin sen asunnon. Muutettiin vuokralle toiseen asuntoon. Mun oli tarkoitus laittaa se vuokralle. Asunnot oli välillä molemmat myynnissä. Se Kruunupyyn talo ja sitten oli tää mun sininen talo oli myös myynnissä välillä, mutta sitten jotakin tapahtui ja me muutettiin takaisin Kruunupyyhyn ja mä päätin, että mä remontoin siitä 3 asuntoa, niin kuin se oli ollutkin. Meidän oli tarkoitus ensin muuttaa siihen itse,
Mutta sitten mä ajattelin, että mun ei kannata myydä sitä, että mä ennemmin niin kuin remppaan sen asunnon, se on hyvällä paikalla. Ja että sitten saisi hyvän niin kuin vuokratuoton sitten, kun se vuokraisi. Ja muutettiin tosiaan takaisin sitten Kruunupyyhyn. Asuttiin siellä pari vuotta, kunnes taas tilanteet muuttu. Ja mä päätin, että nyt tai ei koskaan mä remontoin siitä meille vielä kodin. Ja se oli niin kuin vuosi sitten. Ja tässä on paljon on tapahtunut. Mä oon remontoinut 5 asuntoa. Mä ostin vuoden aikana 10. En tammikuusta tammikuuhun, vaan niin kuin vuoden aikana. Ostin 10 asuntoa, joista osa oli valmiiksi vuokrattuja ja uudiskohteita, niille ei tarvitse tehdä mitään, yksiöitä ja sitten useampi semmoinen kaksio, jolle tein pintaremonttia ja on ollut vaikka minkälaista. Yhteensä tällä hetkellä mulla on 15 sijoitusasuntoa, niin kuin mukaan laskettuna mun omakotitalot ja me asutaan itse tällä hetkellä vuokralla. Tänään 7.1. tulee 3 vuotta siitä, kun mä perustin mun yrityksen. Eli silloin mä oon nostanut 22-23 vuonna. Mä ostin niin kuin suurimman osan mun asunnoista. 24 oli vaan niin kuin semmoista selviytymistä. Yritin selvitä laskuista ja koroista ja kaikki nousi ja oli kaikki koronat ja kaikki. Ja tuli Ukrainan sota ja kaikki, että tässä on ollut ihan mielettömästi kaikkia vastoinkäymisiä. Sain pankkilainan, vaihoin pankkia ja sain remonttilainan ja sitten mulla alkoi siellä sinisessä talossa sen pikkupuolen remontti, sittenkin muutti vuokrain jossain vaiheessa pois. Ja se rempattiin ensin, mutta siellä on vielä pinnat tekemättä ja niitä me aletaan remppaamaan nyt tammikuussa, pääsette mukaan. Ja mun täytyisi ensin saada vaan niinku, vuokra-asunto, tai ei vuokra-asuntoa, vaan siis tilat vuokralle, että mä saisin tyhjennettyä sen pienemmän puolen, mitä mä oon käyttänyt nyt viimeisen puoli vuotta varastona, kun mulla oli Airbnb, jonka mä sitten laitoin pitkäaikaisvuokralle. Mulla on tällä hetkellä 2 Airbnbitä, toinen Kokkolassa ja toinen Helsingissä. Ja tässä samaan aikaan mulla on menossa ainakin 2 häätöä. Ja vuokralaiset ei ole maksanut vuokria, että on kaikennäköisiä taloudellisia rasitteita ollut tässä viime aikoina. Mutta nyt tosiaan on se tilanne, että lapset alkaa olemaan, vanhin täyttää kohta 16 vuotta ja nuorin on 8-vuotias, niin mä haluan mahdollisimman pian rempata tuosta meille kodin. Ja tarkoitus on se, että mä remppaan nyt ensin sen pienimmän asunnon, se on pintoja vaille valmis. Ja siinä on siis käyty ihan läpi kaikki. Ja sen mä laitan Airbnbihin ja sitten mä rupean remppaamaan sitä keskikerrosta. Sitten me muutetaan siihen ja sitten mä teen huone kerrallaan yläkerran ja sitten sen jälkeen kellari. Ja sillä asialla ei ole kiire. Mä teen tätä arjen lomassa, eli mä teen 3 vuorotyötä, mä oon lähihoitaja, teen pienempää työaikaa. Sen lisäksi lapset harrastaa, pojat harrastaa jääkiekkoa ja vanhin lapsi aloitti nyt just taitoluistelun. Meidän perheeseen kuuluu nykyään 3 kissaa. Eilen meille muutti 3. kissa. Ensimmäinen löytyi silloin kun muutettiin muutama vuosi takaisin Kruunupyyhyn, niin 1 löytyi sieltä silloin ja se jäi meille asumaan. Ja sitten hän sai pennut, joista meille jäi 1. Ja nyt sitten eilen tosiaan tuli tämä 3. kissa. Ja sen lisäksi meillä on myös Amerikan karvaton terrieri Pipsa, joka on kuulunut perheeseen 8-9 vuotta ainakin. Täyttää varmaan tänä vuonna 9 vuotta. Ja eli tässä on tullut useampia taukoja ja mä oon niinku kuitenkin halunnut jollakin tavalla säilyttää mun mielenterveyden, että oon ihan välillä kuunnellut itseä ja välillä tullut olosuhteiden pakosta remppataukoja. Mutta paljon tää on myös ajatuksissa. Ja välillä vaikka en mitään teekään, niin mietin, selaan Pinterestiä ja haen inspiraatioita. Ja toisaalta mä oon kiitollinen siitä, että tässä on ollut tämmöinen luova tauko, niin kuin mä sitä nyt kutsun, että tavallaan mä oon saanut prosessoida sitä asiaa ja mulla tulee ehkä parempia niin kuin ideoita sitten kuitenkin tässä niin kuin jalostuu sen aikana, entä se, että olisi vaan niin kuin nopeasti tehnyt jotakin. Ja se on niin kuin ajatuksen tasolla mä oon tosi paljon suunnitellut ja miettinyt tätä ratkaisua. Ja tämä ei ole mikään nopea projekti, vaan tämä on osa meidän elämää. Ja lapset kulkee tässä mukana ja
välillä enemmän ja välillä vähemmän ja kaiken vapaa-ajan, mitä tänä vuonna mulle liikenee, niin tavoite on se, että mä saisin nyt kesäkuuhun mennessä sen pikkupuolen valmiiksi ja sen vuokralle ja sitä kautta vuokratuloja siitä, että sitten pystyisi niin kuin laittaa pikkuhiljaa sitä keskikerrosta ja sitten, että jouluun mennessä, niin kuin tämän vuoden jouluun mennessä 26 päästäisiin muuttamaan niin, että meillä olisi keittiössä juokseva vesi ja edes niin kuin vessa siinä talossa, että sitten me voidaan käyttää sitä Airbnb-suihkua. Ja sitten se, että me saataisiin, niin kuin, että ei menisi rahaa enää tähän vuokraan. Ja sitten totta kai tänä vuonna on tavoitteena myös se, että mä saisin rahoituksia vähän uudelleen järjestettyä, mutta se on nyt niin kuin kakkossijalla, että ensimmäinen prioriteetti on nyt saada tätä asuntoasiaa eteenpäin. Ja mä haluan aloittaa tämän nyt uudelleen ihan tämmöisenä se nyt on. Että tervetuloa mukaan matkalle.